on vähän tässä miettinyt. Kyllä ne näyttää häviävän taas. No en mä sitä, vähän muita juttuja. Niinku mitä? Oisko elämässä muutakin kuin tää sohvalla istuskelu ja oluen juonti? En mä kyllä parempaa keksi. Mieti vähän, että jos laittais firman pystyyn. Tässä sillä firma. No sit toisin CEO ja tekisi ihan homona rahaa. Eikö sillä firmalla pitäisi olla joku idea? Niin, totta. Se tästä vielä puuttuu. Mä näin teakkarista nuorisohaaveille jostain influenceritouhusta ja takoo sillä rahaa. Mitä ne on? Hyvä perseisiä daameja, heiluu kamera edessä. Sitten on se kokkaava mumma. Onko silläkin hyvä perse? En mä tiedä. Mitä jos juodaan nää pisset loppuun ja katsotaan tää matsi? Missäs Makke on? En mä tiedä. Hän sanoi, että sillä on jotakin tärkeää tekemistä. Mietit taas sitä firmaa. No joko oot kehitellyt ideoita? On mukaan ollut ajatuksia. Mitä mä ajattelin? No tiedäks mikä vituttaa tosi paljon? No Kela. Ei ehkä niin paljon. No se. Tiedätkö, kun sä syöt tulisia kanansiipiä ja sitten seuraavana aamuna sä tajuat sen vasta, kun sä oot paska. Ei saatana, se kyllä vituttaa. Se kihelmöinti on ihan kauheeta. Tiedät sä ihan kuin joku tumppaisi tupakan suoraan sinne silmään. Niin. Mistä mun piti sulle kertoa? Ai niin. Se joka ei vituta niin paljon kuin Kelaa, mutta yhtä paljon kuin tulinen perseelle. Niin just. No, tiedäks kun kävelet kadulla ja sit sä astut purkkaan, joka ei lähde sun kengänpohjasta irti. Ja sit sun ihan uusissa lenkkareissa on semmonen kuvottava, tahmea pallo pohjassa, jonka tunnet koko ajan. Joo, se kyllä vituttaa. No niinpä. Ei ehkä yhtä paljon kuin Kela. No ei ehkä yhtä paljon. Mutta tähän mulla on kato ratkaisu. Mä alan tekee kenkien suojaa. Ai sellaisia sinisiä, mitä on asunut. Ne on ihan homoja. Mä teen semmosia, mitkä peittää vaan pohjan. Siltä vaan kengät näyttää hyvältä. Ja sit kun sä astut siihen purkkaan, niin vetää se vaan suojan pois ja laitat uuden tilalle. Ei paskempi ajatus. Mä kelasin, onks nähnyt se Shark Tank-ohjelma? Joo. Jos pidettäis semmoinen pien Shark Tankki meidän kesken. Esittelee teille tuotteet ja sit siinä samalla voidaan miettiä oikeita pitsiä sijoittajia. Meniks tossa meidän bussi? No voi vittu. Kela, perseenreikä, kengänpohjat, bussi. Ja seuraavaksi on Haiden uusi uhri, joka tulee esittelemään tuotettaan. Toivotetaan tervetulleeksi Seppo. Kiitos, kiitos. Yritykset aina ratkaisevat jonkin ongelman, jonka ihmiset tiedostavat, mutta eivät ole keksineet siihen ratkaisuja. Varmasti tänään tullessanne Shark Tankiin
Kohta sitten tämän En mä kyllä ongelman. astunut mikään paskaa. Et sä tiedä vielä mikä se ongelma on. Sori, jatko vaan. Kun kävelet kadulla uusissa ja kiiltävissä lenkkareissasi, tuntuu, että olisit todellinen päällikkö, mutta sitten joku perkeleen lurjus on sylkässyt purkan maahan ja astut sen päälle. Voi vitutuksen mahtilaukaus, nyt se purkkaa sitten jumissa siellä kengänpohjassa ja tunnet sen jokaisella askeleella. Samalla se kerää mukanaan jokaisen helvetin tupakantumpin maasta. Ja nuuskat! Ja nuuskat. Mutta eikä mitään. Tähän ongelmaan on esillä ratkaisu. Nimittäin tämä. Tästä hienosta Space Ace-materiaalista taidolla kehitetty suojus pitää huolen, että purkat pysyvät poissa kengistäsi. Onks tuo mun foliota? Joo, sä oot nyt ollut ennakoivasti sijoittaa tässä. Anna miehen jatkaa, anna miehen jatkaa. Kiitos. Nimittäin nämä laitetaan kenkien pohjaan kiinni ja näin ne estävät kaiken paskan kiinnittymisen kenkien pohjiin. Jos käy niin ikävästi, että sinne pohjaan jää jotain, vetäiset vaan pois tämän vanhan suojuksen ja laitat uuden tilalle. Joten laitetaanko miljoonat meikän tilille ja aletaan hommiin? On se fiksu jätkä. Jumalauta, nyt on löytynyt ongelmaan ratkaisu. Eiköhän lähdetä hakemaan rahaa. Mistä? No Kelaa. Kelaa! Joo, mutta juodaan ekana pissat loppuun. Joo, Joo, tietenkin. Näyttäisi hyvältä. Oota. Panisin. Toivottavasti ei ole Liisa tänään töissä. No nyt ei saa mitään. Antti on hyvä tyyppi. Siltä vois saada. Okei. Jätkällä on Rolexi kädessä. Ykköset yllä. Lainasin. Tulee rahaa. Seppo onko? Antti, mitä mies? No mitäs tässä? Käy peremmälle vaan. Hei, haittaaks jos mun kaverit tulee kanssa? No ei kai se nyt sitten. Joo, istu vaan siihen. Pieni hetki. No niin, jätkät. Oi Antti, kuinka mukava onkaan, kun otit meidät tänään vastaan. Joo, totta kai. Mutta Maailmassa on nimittäin ongelma. Suuri ongelma, johon nyt on löytynyt ratkaisu. hei, se oikeesti meidän pitäis... Nimittäin, kun astut kadulla purkkaan, se jää kenkiesi pohjiin. Niin tääkin, mutta... Ja se purkka... Seppo, saisko tuon musiikin? Ja se purkka siellä kengän pohjassa on todella ikävä. Siihen tarttuu kaikkea ja sen tuntee jalan pohjassa. Jätkät, hei, mitä tää nyt oikein on? Mutta nyt siihen on löytynyt ratkaisu, nimittäin tämä. Nämä laitetaan kenkien pohjiin. Ongelmat on eilisen juttu. Pistä se musiikki nyt oikeesti pois. Se lakasi. Vain pienellä summalla. Joo, miljoona. Vain 1 000 000 euroa Kelan rahaa. Ja kenkien huolet lähtee pois. Suomen talous nousuun! Ei mulla Seppo ole sulle antaa nyt 1 000 000. Mitä? Jos tuli lehdestä, että Kela jakaa miljardeja. 1 000 000 on vaan pieni osa sitä. Ei se Seppo toimi niin. Jos me nyt vaan katsottais niitä sun työhakujas. Ei, mä etsin toisen sijoitan. Hei, no mun pullot!
Mitäs seuraavaksi? Hyvä matsi käynnissä. No, ei tällä kertaa tajunnut meikän. Hetkinen. Kengänpohjana ei ehkä toiminut. Tsiikatkaa jätkät, miten hyvin se suojattaa pöytää bisseltä. Idea! Mm-hmm.